Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun päätit likata videon auki. Ja sanotaan nyt tällä kertaa tähän heti alkuun, että jos et ole tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen kun oot kattonut tämän videon. Mut nyt ollaan semmosessa paikassa kuin Punkaharju. Ja tossa selän takana alkaa Punkaharjun luonnonsuojelualue. Ja sinne menee semmonen kuin Kuikon salpapolku. Polku ei ole kilometriäkään pitkä, mutta siellä pitäisi olla kunnostettu erittäin hieno salpalinjan korsu vallihautoineen sun muineen. Ja siellä menee vanha linja-auto taustalla. Mutta tää lähtee tämmösen hienon kioskin pihasta, mikä nyt on valitettavasti kiinni. Ja kioskia vastapäätä tuolla takana näkyy uimaranta. Elikkä puitteet tässä lähtöpaikalla on ainakin todella kunnossa. Mutta lähdetään me nyt tonne Kuikon salpapolulle ja käydään katsomassa millainen salpa-aseman kohde sieltä oikein löytyy. Ja tällä kertaa mä oon vähän viisaampi kuin edellisellä salpalinjakohteella käydessäni. Niin nyt mulla on otsalamppu mukana, että jos päästään bunkkeriin sisälle, niin sitten saadaan sielläkin jotain kuvattua, kun on valoa. Mutta ei kun menoksi. Maisemathan täällä Punkaharjulla joka paikassa todella hienoa. Tosta ajoin tänne ton Punkaharjun harjutien kautta. Niin se on kyllä mahtava. Se on jo nähtävyys itsessään se tie. Jos ette ole sitä ajanut, niin ajakaa ehdottomasti. Se on muutaman kilometrin pätkä, mutta on kyllä varmaan Suomen hienoin tie. Kannattaa käydä jo pelkästään sen takia pieni koukkaus, jos täällä suunnalla liikkuu. Jaha, tuolla on nyt sitten nuoliopaste tonne oikealle. Tonne vasemmallekin rannan suuntaisesti lähtee polku, mutta me lähdetään tietysti tänne oikealle, kun meidän kohde ilmeisesti sijaitsee sillä suunnalla. Polku on ainakin komea ja leveä. Ja on tää kyllä hienoa, kun täällä alueella on vettä ihan joka puolella. Täällä ei oikeastaan pysty semmoisessa kohtaa liikkuun, ettei muutaman minuutin sisällä vettä näkisi. Aina vaan järveä jossakin ja yleensä vielä liikutaan tämmöisen harjanteen päällä niin kuin nytkin. Niin kyllähän täältä kehtaa ja kelpaa maisemia katsella. Jaha, toi toinen polku olisikin mennyt tuolta tollain alempaa, vaan se näin tuosta kohtaa kun näki, niin kiersi vaan tämän mäen nyppylän tuolta ja menee tuolla lähempänä rantaa. Mutta se ei tietysti välttämättä mene siihen salpalinjan kohteelle, mihin tämän pitäisi mennä. No nythän täällä rupeaa jo rakenteita näkymään. Tuolla on pistetty kettingillä aidattu, että onkohan se niin, että tonne korsuun ei saakaan mennä. Sehän selviää meille tietysti kohta. Mikäs kyltti täällä on? Okei, Kuikon salpa. Katsotaan vähän sinne suuntaan ensin. Täällä on ilmeisesti vallihautaa tai juoksuhautaa, mikä sen oikea nimitys nyt sitten on. Tää on varmasti vanhaa sellaista kaivantoa tää, mihin tää polku nyt lähti. Ja johdatteleeko tää itse asiassa, tää taitaakin tätä kautta palata tää polku takaisin meidän lähtöpisteelle. Ei mennäkään toistaiseksi tätä sen pitemmälle. Mennään sinne vähän ajan päästä ja palataan nyt takaisin tonne, missä näkyy se korsu ja sen rakenteet. Mut siinä tosissaan näyttäisi olevan tommonen kettinki. Mutta toivottavasti se on vaan joku suojajuttu eikä kielto mennä sinne. Olisi se nyt kiva päästä katsomaan tarkemmin, kun netissä ainakin sanottiin, että se on kunnostettu. Ja näin se pitäisi olla siinä kunnossa, että sinne uskaltaa mennä. Tässäkin vasemmalla näkyy vanhoja kaivauksia, missä on ollut noita juoksuhautoja.
Täällä lukee varoitus sortuva rakenne. Sinne ei ilmeisesti sittenkään saa mennä. No, katsellaan tästä ympärille ainakin jonkin aikaa. Siinä oli Metsähallitus laittanut tollasen kyltin. Tää on tällä aidattu koko vanhan bunkkerin päällinen ja yläpuoli tällaisella. Ei se ollutkaan kettinkiä niin kuin kauempaa kattelin, vaan se on köyttä. Sitten täällä tuolla näkyy vielä vähän vallihautaa. Aika matalaksi on toki mennyt, kun on maa pikkuhiljaa sitä täyttänyt. Mutta tässä näkyy. Ja sitten tuo alempana näkyy selvemmin. Kurkataan tonne. Siellä näkyy oikein kunnolla tuolla pohjalla isompi tollanen kaivanto. Mut kyllä nyt vähän harmittaa, jos ei tonne sisälle pääse. Toki siinä ei varsinaisesti kieltoa ollut, kun siinä luki varoitus. Niin käydään nyt ainakin siinä ovella kurkkaamassa. Mä pistän hetkeksi kameran kiinni ja laitan se otsalampu päähän. No niin, nyt on valoa otassa ja mennään nyt varovasti kurkkaseen. Tästä näin näppärästi köydestä ali ja käydään katsomassa mitä täällä löytyy. Nettikuvissa kyllä näkyy siis semmoista ihan oikeasti kunnolla kunnostettua juoksuhautaa tai vallihautaa. Mutta tännehän ei kyllä kuitenkaan pääse niin kuin mihinkään. Täällä on uudestaan varoitus sortuva rakenne. Sitten täällä on kuitenkin lapio tossa. Tämmönen köysi tässä edessä, että sinne ei mentäisi. Ja sitten ovi on lukossa. Elikkä ei me ton enempää tänne päästä. Tuolta me tultiin ja sinne me valitettavasti joudutaan meneen nyt takaisin. Mistäköhän ne kuvat oli netissä, kun paikka oli tänne ja ei täällä kyllä sellaista löydy. Jos ei sit tos matkan varrella tuu lisää näkyviä. Mut mehän jatketaan nyt matkaa sit sinne päin. Nyt ollaan taas samalla polunpätkällä, missä jo kerran käytiin vähän kurkkaamassa. Niin katsotaan nyt, jos täältä sitten tulisi vähän jotain lisää vastaan, kun ei tonne ainakaan päässyt kattelee kovin paljon. Mun täytyy uudestaan katsoa, että onko näitä paikkoja sitten 2, mutta osoite oli kuitenkin tänne. No, ei se mitään. Tuli käytyä. Ei tässä mitään hävinnyt. Oli sitten kaikki siinä tai ei. Joka tapauksessa nämä metsät ja maisemat on kyllä todella mahtavia. Pelkästään sen takia, että tänne kannattaa tulla, vaikka ei muuta täältä löytäskään. Jaha, ja nuoli näyttää tänne päin. Tännehän me sitten lähetään. Ei se ollut onneksi siinä vielä kaikki. Täällä tulee nyt vähän sen näköistä rakennetta, mitä netistä näin vastaan. Tuolta varmaan jo hiukan näkyy puiden välistä teillekin sinne. Ja sitten täällä on myös opaskylttiä. Tänne me päästään varmaan tutustumaan vähän enemmänkin. Katsotaan ensimmäiseksi vaikka tuohon kyltille, että mitä siinä sanotaan. Mutta kyllä näkee, että nämä on tehty tuohon harjun korkeimmalle kohdalle sillä, että on hyvä näkyvyys sieltä sitten katella tonne järven suuntaan. Joo. Kuikonniemen taisteluhaudat. Siinähän sitä. Lähdetäänpä käppäilemään taisteluhaudalle.
Ainakaan tältä kohtaa ei kannata lähteä käveleen tonne taisteluhaudan pohjalle. Niin kuin näet siitä, niin jokseenkin on sortunut toi seinämä tuolta. Samoin tuolla kun katsoo tonne pidemmälle, niin sieltä on sortunut jonkin verran. Tossa meneekin tie ihan takana näin. Mä just meni asuntoauto sieltä ohi. Kurkitaan tätä vallihautaa täältä sitten. Kyllä se on jonkin verran ajan mukana kärsinyt. Saa nähdä miltä kohtaa löytyy ne kunnostetut osat täältä sitten, mutta tää nyt on selvästi ihan alkuperäisessä kuosissa. Niin kuin tuostakin näkee, että siitä on oikein kunnolla romahtanut. Enää ei käytännössä pohjaa näy, kun sinne on tukit pudonnut tosta. Ja tuolta on näin mä päässyt alun perin jonnekin sisälle tonne pieneen koloon, mutta sekin on sortunut umpeen jo. Jaha. Ja sitten mennään täältä tänne päin. Siitäkin on mennyt portaat joskus aikanaan tohon, mutta voi voi. Nää taitaa olla myöhemmin tehtyä rakennetta, kun siellä kuitenkin on niinku vanhaa tossa alla. Mutta ei oo kovin hyvässä kunnossa tuokat tolta kohtaa. Tästä me puikahdetaan kyllä nyt narun ali. Jäihin repustani kiinni. Narun ali ja mennään tänne kattele. Siitä on ihan täysin sortunut tuo. Tossa on joku kyltti. Käydään kattoo sitä tuolta toiselta puolelta, mitä siinä kyltissä sanotaan. Kunhan kiivetään täältä ensin tänne päälle. Jaha. Täältä löytyy vaikka mitä lisää täältä päältä. No niin, mennään takaisin naruun toiselle puolelle, koska täällä on nyt tää kunnostettu pätkä. Tästä päästään tänne alle kävelee, niin tännehän me ilman muuta mennään, koska meille semmonen mahdollisuus suodaan. Tää on nyt laitettu siihen kuntoon, että täällä pystyy olemaan. Siinä on semmonen pieni poteero. Jatketaan matkaa. On tehty niin korkea, että meikäläiselläkään ei ota pää kiinni noihin tukipuihin. Mikä on tietysti hyvä sillä. Käydään ensin täällä pätkässä katsomassa. Jaha, se oli meille umpikuja. Siihen heti loppu. Palataan takaisin. Katsotaan mihin täältä päästään. Joo, tää on tehty semmoiseen kuntoon, mitä niissä kuvissa näkyy. Onko tääkin samannäköinen umpikuja? Kyllä. Pyöräytetään ympäri. Sitten tästä päästään ali tänne. Ja täältä tulee toinen. Tässä sitä on ollut hyvä tähystelypaikka. Lähdetään samaa reittiä takaisinpäin. Tässä on vähän kumarella, ettei ota pää kiinni. Mutta näitten kohdalla sitten taas voi jo kävellä ihan meikäläinenkin 185 senttiä, niin selkä suorana. Joo, tää pätkä on näin se kunnostettu pätkä ja muu on jätetty sitten niin sanotusti alkuperäiseen kuosiin. Mut mua ehdottomasti kiinnostaa nähdä, mitä tuossa yhdessä kyltissä tuolla luki. Niin sen takia meidän täytyy jostakin kohdasta pompata tonne toiselle puolelle. Se voisi olla tuossa semmonen sopiva kohta. Tästä näin ketterästi narun yli ja tuosta yli ja sitten tänne näin. Tuolla roikkuu se kyltti. Jaha, KK-pesäke, eli konekivääripesäke on ollut siellä. Sinne ei tämä enempää päästä, koska se on melkeinpä sortunut. Tuosta just mahtus, mutta en lähde
taiteilemaan kyllä sinne. Joo, tällainen täältä löytyi. Turhaan marmati jo siinä vaiheessa, kun oli se korsu, mihin ei päässyt. Toki ei täältä löytynyt korsua, mutta riittävän hienoa paikkaa ilman muuta. Siinä oli kylttiä, missä käskettiin antaa alkuperäiselle osalle hautarauha. No mehän tietysti tehdään niin ja annetaan, niin me sinne lähetä kävelee ja sen reunoja sorruttaa lisää. Se on jo kieltämättä aika huonossa kunnossa. Katsokaa nyt tuostakin. Ei ole ihan hirveästi jäljellä välttämättä enää. Tokkopa se ihan noin kapea alaosasta ollut alun perin, kun ei tonne käytännössä mahu kenkä. Se on taas perinteisen loppuhöpinän paikka. Tänne kannatti tulla. Aina nämä Salpalinjan kohteet on yhtä mahtavia ja yhtä pysäyttäviä. Toivottavasti säkin sait jotain irti tämän videon kautta tästä paikasta ja vaikka olisit saanut enemmänkin, niin tänne kannattaa kyllä itsekin tulla käymään. Ei mulla tällä kertaa tähän sen enempää muuta kuin, että muistat tilata kanava ja se on moro. Me nähdään seuraavan videon parissa.